että minä pysyn tällä tiellä enkä mene pois siitä niin kuin punahilkka. Mitä mä just sanoin? Oi ei. Hello ja tervetuloa takaisin Story About My Uncle-pelisarjan pariin, joten jatketaan. Into the caves again, and now it was just me, alone in these cold, barren halls of ice. But Fred had been here, and now I could feel it. I was getting close. Something wasn't right. The grapple device's energy beam was somehow reflected off of the ice, and I couldn't get a grip. I had to look for areas where the ice was not so thick. This was going to be a challenge. Jaa. Eli mä... Aww. Noin helppoa se oli. Tuolla taitaa muuten olla semmonen Fredin kone. No, me mennään kuitenkin tänne päin. Siis niin, edellisessä jaksossa mietittiin se Smurfi takaisin päin. Onneksi meillä on rakettikengät. Niin, joo. Ja nyt me ollaan yksin ja mennään tämmösen jäävuorijutskan läpi, että me löydettäis meidän setä Freddy. Freddy setä. Ai niin kuin nyt ei toimikaan tää ihan kaikkea tää mun hieno räpylähansikas. Näihin vaan toimii. Ei, älä tee noin, fuck you. Mitä? Nää ottaakin sitten nopeasti. Onneksi nyt on näin tiheässä. Ai niin. Oh no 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 no. Ei. Mulla on hetki, mun pitää mennä sitten päälle myös. Tyhmä minä. Okei. No niin, nyt lähtee. Nyt lähtee ekalla, kuule. Nyt lähtee ekalla. Nyt lähtee ekalla, kato, nyt lähtee ekalla. Mennään silleen varovaisesti. Hoplaa. Niinku tosi varovaisesti tarkoitan. Oh no, oh no. Olihan tossa save pointti, please. Koska... Mä en päässyt tästä edes ylös. No niin. Mitäs? When I drained the crystal, I suddenly felt the earth starting to move beneath my feet. Mind wandered back to how the strays might have used the crystals as a source of power to keep their cities afloat. I decided it was best to hurry back the way I came before this whole room came apart. Oh no. Siis takaisin sinne päin, mistä me tultiin. Ei vitsit. Ei vitsit. Ei vitsit. Hyi yäk. Hyi yök! Missä on lähin? Ei, please, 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 ei! Oh. Tästä tulee hankalaa.
Oi oi, näittekö te ton? Vähäks mä tein niin hyvin? Okei, nyt ei saa tyriä. Joo, mä tyrin heti. Ja näin mä pääsin takas sinne, mistä mä tulinkin, niin kuin mun oli todennäköisesti tarkoitus. Okei, mennään takas, mennään takas. Ja tuon takia me emme käytä kristalleja. Oi, mun pitää päästä ihan kokonaan takaisin. Aha, aha. Ihan kokonaan takaisin. The crystals also reflected the grapple beam, but as they did, they seemed to recharge the grappling device. Joo. Älä sano, että mun pitää käyttää sitäkin vielä hyödyksi. Eli mun pitää mennä tonne ja hipaisen tätä. Hui! Ai ai. Ja sit mä menen tästä se. Sit mä kosken tota. Ja ja tohon. Näin se menee. Näin se kato menee. Näin. Otat uudestaan. Ota mallia. Sitten niinku mä otan mallia. Mennään koko matka takaisin, mikä me tultiin niin vaivalla äsken täältä. Ota mallia, musta enää ikinä. Mä aina keskityn niin paljon, että mä unohan puhua. Okei. Rikottiin taas maa ja jalkojemme alla, vaikkei meillä on jalkoja. Minne me nyt halutaan tulla? Et sä tonne pääse. Ei, tää oli huijausta. Huijari. Aha, me mennään tonne vasta. Ei! Miten se meni yhtäkkiä noin nopeasti? Miksi tää pitää olla? Tai no niin, tässä kohtaa tää ei oo itse asiassa ollut mulle niin ilkeä vielä. Kato nyt. Tässäkin oli tämmönen paikka, mihin mä pystyin levähtää. Ja miksi mä halusin tänne näin ylös? Tän takia. Fuskotanks? Fuskotan. Ei vitsi, me oikeesti fuskattiin tänne asti. Oi vitsit, oi vitsit, oi vitsit. Oi vitsit. Okei. Okay. Hui, haha. Ei. Minähän en tuota vastaustaa. Mä selvisin.
tänne muu todennäköisesti piti mennä. Ei mitään storia tähän väliin. Okei, nyt me ollaan kuin Tarzan. Ei multa olisi tarvittu noita raketteja. Mä vahingossa painan. Ja mitäs nyt? Tonne alas? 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 Mä halutaan ylös? Eiks niin? Minne ihme hipskattiin me ollaan nyt menossa? Okei. No mennään. Minnehän vitsin ollaan menossa? Tonne kai. Se on ainoa paikka, mihin mä nyt pääsin, että mä tultiin tähän. Mä kuulen sen. Onks meidän alapuolella on? Täällä! Fancha! Jaas! Miten mä pääsen tästä takas ylös? Näin. Koska olen smartti Martti. Joo, tämän meidän tyypin nimi on Martti, koska sitä ei ole nimetty vielä, niin me saadaan itse nimetä sen. Joten tää on Martti. Ja hän on hyvin smartti. Oh-oh. Niin kuin äsken sanoin. Mä melkein saan siitä kiinni. Ne himskattiin, me ollaan menossa. Oho. Mun ilmeet, kun mä ihan sille, hei. Ja nyt mennään tonne. Ja miksi me tänne nyt tultiin? Siis mä oon ihan pihalla, että minne me ollaan menossa. Kai tänne ylös sit. Hei, save point. Me ollaan oikealla paikalla. Tonne mä olin menossa. Me päästiin sinne. Toivottavasti meidän piti mennä tänne, koska siis tähän on tehty taas vaivaa, että me laitoin tätä. Minne me ollaan myös? Tonne kai. Miten niin mä en saa tosta kiinni? Me oltiin noin lähellä. Oho. Ei! Mä painoin siitä kaksi kertaa, niin se vei kaksi tommosta. Nyt mä oon ollut hirveen hiljainen anteeksi, koska mä vaan koko ajan mietin tätä, että mä pääsen tän läpi. Ja sitten pitää odottaa hirveän kauan, kun minä en osaa tätä peliä yhtään. Nyt menee huonosti! Joo, mä tuun tähän mieluusti. Käyhän se noinkin. Okei, wow, ärsyttävää, kun tämä lakaa. Siis, nyt mä sekoilen sanoissakin jo, että mut oli tarkoitus sanoa, että ärsyttävää, kun tämä on hirmuisen hankalata.
Mutta koska se on vähän tarkoituskin olla... Olla hankalata. Jees! Mitä? Joo, kiitos. I landed hard and felt the impact vibrate through my body. The suit had protected me, but it was in bad shape. The rocket boots were worst off. The crash had ruined the functionality completely. I knew that if I stayed here to fix them, I would probably freeze to death. I had no other choice than to press on. Oops. Tonne. Okei. Okay. Meidän pukukin alkaa menemään rikki. Voi harmi. Hei! Aha! Mun rokettibootsit ei toimi. Voi ei. Please God. Oh no. Ei. Okei, minne nyt tonne? Miksiköhän tänne on jätetty? Varmaan Freddy setä. Onks täällä mitään? Tonne meidän pitää mennä. Mitäs tuolla päin sitten on? Ei mitään. Okei, mä tiesin, että siellä ei ole mitään. Wow! Miten mä noin... Mä en pysty enää edes hyppäämään! Ei pystypäs. Mä en saa heittää mun hyppypamppulaikat on otettu pois. Mulle tulee mieleen tästä Minecraft, kun mä yritin mennä niitä tasohyppelyitä, enkä mä ikinä päässyt sinne loppuun. Sitten mä luovutin siinä suunnilleen puolivälissä. Silleen joo, ei tästä tule mitään. Niin tästä tulee vähän mieleen nyt se. Hei! Mikäs hyppy toi oli? Nyt mä tajusin, minne pitää mennä. Tonne. Minne sitten? Tonne. Keskittynyt tähän, etten tajua enää mitään. Mä vaan menen paikasta toiseen, luulen et se on oikea. Ja tajun et menen väärään suuntaan. Wop. Ei checkpointteja missään lähimaillakaan, ei tietenkään. Oh god. Minne mä nyt menen tonne? Entäs nyt? Tonne. Sairaan nopea. Ja mitä varten me nyt taas täällä ollaan? Okei. Jos tosta olisin tippunut! Tässä ei nimittäin ole ollut save pointteja pitkään aikaan. Nyt pitää olla varovainen.
Minne me ollaan menossa? Tee mun elämästä helpompaa ja pidä vaan näitä tämmösiä käytäviä, että mä voin vahingossa kävellä siitä vaan yli. Aa! Pelasta minut! Setä! Ylös! Alas! Ympäri! Tänne kai! Fujum! Täällä on pimeää. Tässä kohtaa pitää varmaan hypätä jonnekin. Tohon. Tulisiko save pointti, please? Jaa. Tonne. Hui, mä jo pelkäsin, että mä tipain. Okei. No niin, me pistetään tähänkin. Okei, tähän tuli siis tämmönen taso tavallaan, että me ei tavallaan jouduta mennä ihan alhaalta asti ainakaan uudestaan, joka on hyvä juttu, koska mä en ainakaan niin kuin pistäisi tätä peliä niin kuin kiinni kokonaan sen jälkeen, kun mä saisin tietää, että mä tipahin ja mä en pääse enää takaisin. Okei, tähän menee ihan okei. Älä sano ennen kuin... Ja sit tonne ylös. Aha, save point. Oh, ihanaa. Oho, se oli hyvä, että se oli siinä. Oho, nyt se antaa sitä kävelemistä, että mä vaikka tipahtaisin vahingossa. Tiesiks mitä, mä oon varovainen. Varovainen, nainen. Että minä pysyn tällä tiellä, enkä mene pois siitä niinku punahilkka. Mitä mä just sanoin? Ai ei. Lalalala, toivottavasti tänne ei tuu susihukkia. Me ollaan nähty vasta niinku yksi hirviömonsteri täällä, että missä kaikki loput on. Okei. Täällä ollaan vietetty päiviä. Hei! Täällä on nää. How could Fred leave stuff behind everywhere? How much was he carrying? As I remember it, Fred wasn't that good at keeping track of all his things. Like you. Hey, it's not like you're any better. Sorry. Anyway, Fred counted on losing a few things on each of his journeys. He always brought more stuff than he needed. Okay. For a paddling trip we had, he brought so many life jackets, we could barely fit ourselves in the canoes. Isn't it hard to lose track of a life jacket if you're wearing it? good point. I guess he didn't really think of that. Okei. Mä oon menossa ylöspäin, sen mä tiedän miksi. Mä en tiedä. Minne me ollaan menossa? Mä oon... Lähellä. Miksi mun pitää törmätä tuohon? Kiitos. Kiitos. Mulla alkaa menee kohta hermot tässä. Oh. On sillä näköjään pari vielä tämmöstä. Kuinka kauan me mennään ylös? Mitä sä edes sieltä haluat? No, mennään ylös. Tässä ei niinku minkäänlaista maailmaa kaada edes, kun täällä ei niinku näy miltään. Aha, tonne me ollaan menossa, okei. Mä en sitä ymmärrä, että me mentiin noin korkealle, kun me hypätään. Sinut me haetaan. Näin. Ja sitten... Päkki... Mä jäin jumiin! Ei! Noin, kiitos. Näin. I found another one of Fred's campsite. Noticeably newer than the others.
The fire was still smoldering, and I could faintly pick up the smell of the aftershave he always used. I was closing in on him. I could feel it. He had left some tools behind that I could use to repair my boots. That should do it. Good as new. Kiitos. Vaikkei mulla vielä jalkoja, niin hyvä, että mun bootsit sentään on kunnossa. Minne me ollaan taas menossa? Minne himskattiin me ollaan menossa? Minne ihmeeseen me ollaan menossa? Minne ihmeeseen me ollaan menossa? Vähän en suostu tippumaan. Ehkä suostunkin. En vielä kuitenkaan. Onneksi tässä on tää, jota mä en saa! Miksi tänne on mennä niin kova työmaa? Save point! Työmaa, työmaa. En anna sen mua estää. Työmaa, työmaa. Työmaa tää kyllä on. Työmaa sattuu. Tipun alas kovaa vauhtia. Voi pojat, voi pojat, voi pojat. Haluuks et mä hyppään tonne? Tonne. Voinhan mä yrittää, mut musta tuntuu, että mä ei päästä tonne asti. Se ei oo ees mitään mistä ottaa kiinni. Lähellähän se on joo. Ups! Jaaha! Mä voin tiputella näitä! Kato, näistä voi ottaa kiinni. Oh wow. Siksi täällä on näitä. Oo. Ei, mä en pääse silti. Nyt olisi ollut raketti kenkien paikka. Ei, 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 älä tee näin. Anna mun ottaa sit kiinni. Kiitos, kiitos, kiitos. Tässä vois olla save pointti. Mutta ei ole. Olipas muuten vaikea. Ei näy vieläkään save pointtia. Haluat, että menen tonne. Voi olla, että olemme aika pelin lopussa. Olen niin hyvä. Meillä on vielä yksi tämmönenkin, jolla me voidaan saada itsemme tähän. Emme edes tarvinneet sitä. Mä oon niin hyvä, joo, mä oon niin hyvä. Nyt se meni noin helposti, ha? Ei ollut yhtään vaikea nevermind, että mistä mä puhuin. Näin. Me ollaan menossa. Minä voin suoraan tonne. Hei, kato! Liidokki, niin kuin avarissa. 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 Sin avarit.
Okei. No niin. Löytyisikö se meidän vaari joskus? Eikö tän idea ollut löytää se vaari? Miksi mä saan pidettyä tästä kiinni? Oh wow. Tonne mä oon menossa. Wow. Se meni aika hyvin. Vähän on Okei, menihän se noinkin. Eli noista saa otettua kiinni taas. Wow. Ei, ei. Käytin tämän. Ai, mitä sä teit? Oho, sairaan nopea. Yhtäkkiä. Wow! Näettistö? Näin hienosti mä menin. Me tultiin tuolta minne mennään, minne tonne päin. Tässä on niinku vaikea enää hahmottaa, että mitä pitää tehdä. Ja missä nämä tämmöiset kalapuikot on, että niistä saa kiinni. Kalapuikko, älä jätä minua! Holy fucking shit. Tää tuntuu niin epäreilulta. Wow. Tässä olisi kiva olla save pointti, mutta kun ei oo. Se tarkoittaa sitä, että tää pistää pelin nyt hankalaksi. Ei! Miksi sit kaiken pitää olla? Onks tossa hyttynen? Nyt on aika sonnia pomppaa täältä silleen. Jumalauta, Suomi. Makkarakyljys. Otin siitä kiinni! Mikä toi on? Ihana, kun sä niin kun oot noin lähellä sitä kristallia, sillä aina mulle se lisäpaivaa riottoon, niin se siis... Anna. Älä anna. Mulla kesti nyt ihan sairaan kauan tulla tähän asti. Toinen tämmönen. Toivon, että mä en tullut takaperin. Ja tonnekö? Oh shit. Ei! Mitä vitsi tapahtuu? Mä löysin bugin. Mikä auttaa mua. Et voi olla tosissas! Mä olin näin lähellä! Ja sit sä päätit mennä silleen turbovauhtia.
Sitten mä olin se... Miksi elämä? Mun käsi tärisee just noin. Älä lakaa nyt, hei. Voisiko tää vaan nyt loppua? Surullisinta on, että mä olin niin lähellä sitä loppua siinä yhdessä kohtaa. Et siis... Siis se oli siinä. Älä, please. Anna se mulle, please. Anna! Ei! Tää ei niinku... Siis ärsyttää, koska se ei johdu musta. Vai se johtuu siitä, että... Tää lagaa. Siinä on... Miksi tää lagaa nyt tälleen? Okei. Tämä taitaa tarkoittaa sitä, että mä oon yrittänyt tätä tässä sen verran monta kertaa, että tää peli ihan kaatuu. Joten mä joudun jatkaa seuraavassa jaksossa. Ja musta tuntuu, että se on viimeinen. Joo. Me jatketaan seuraavassa. Thank you.